lähdettiin Valanderi lähtee, hieman jo pelotti, että kuuluuko tuo lähtöääni, kun tuolla soitetaan bassoa niin lujaa vieressä osastolla, mutta kyllähän mekin voidaan Spotify laittaa tuonne pyörimään, ei siinä mitään. Kärkiauto Valanderi kuitenkin lähtee viemään letkaa erittäin vauhdikkaasti tuonne kohti pientä pöytähyppyriä, sen jälkeen tulee Jäppinen, Haatanen tällä hetkellä, Aromaa, eli järjestys tällä hetkellä pysynyt samana kuin miten se oli lähtöhetkellä. Kärkiauto menee tällä hetkellä kiukulla tuolla pääsuoran päässä, sen jälkeen tulee Jäppinen, Haatanen, Aromaa, Hovi on tällä hetkellä järjestys. Tulee Otsavaara, Mairuja, Silpola, Halme, Honkanen on järjestys. Ajettuu 40 sekuntia ja tällä hetkellä Valanderi näyttää erittäin hyvää kyytiä siellä. Ajaa Honkasen kiinni. Tämä aikaan Haatanen on päässyt myös Jäppisestä ohi, eikä Jäppinen on nyt tippunut kolmanneksi. Aromaa sinne neljännellä sijalla on sitten tuolla siinä pikkuhiljaa perässä. Eli kärkiauto numero 42, Joel Valanderi ajaa tämmöstä mustaviolettia autoa. Tulee juuri pääsuoran alkuun tuo kärkiauto. Tuo mustavihreä valkoinen auto on kakkossijalla ja sitten kolmannella siellä tuo keltainen auto. Tuolla välissä oleva pinkki auto on jäänyt kierroksella. Neljännellä siellä Aromaa musta sinisellä autolla tuolla keskialueella. Mutta kärkiauto menee nyt erittäin hyvää kyytiä tällä hetkellä. Haatsen ero kärkeen 1.6, Jäppinen 2.6. Aromaa 2.8, sitä voi vähän päätellä noita eroja. Sekunneissa siis 1.5 minuuttia ajettu, 3.5 minuuttia jäljellä. Kärkiauto menee pääsuoraan pitkin. Haatanen tulee perässä, eroon 1.8 sekuntia tällä hetkellä. Valanderi puikkelehti isoille pöytähyppyrille näin. Ja kohti tuolta pääsuoran alkua. Nyt tulee virhe siellä, onko se, mikäs numero siellä mahtuikaan olla. Mutta kärkiautojen tilanteeseen se ei vaikuta. 2 minuuttia ajettu, 3 minuuttia jäljellä. Valander, Haatanen, Jäppinen, Aromaa, Otsavaara, Hovi, Silpola, Mairue, Honkanen, Halme on järjestys tällä hetkellä. Ja nyt siellä Hovi on kaatanut auton katolleen. Samoin myöskin Mairue kaataa auton siellä katolleen. Ja kärkiauto pikkuhiljaa tulee pääsuoran alkuun. Haatanen 2.4 sekuntia kärkeen matkaa. Sitten on Jäppinen edelleen kolmantena. Hän on 4.8 kärkeä. Eli erot kasvaa tällä hetkellä kärkikolmikossa. Siellä ei mitään dramaattisia muutoksia ole tapahtunut. Valander, Haatanen, Jäppinen, Otsavaara, Aromaa, Silpola, Hovi, Honkanen, Halme, Mairue. Järjestys tullaan puolivälissä. 2.5 minuuttia ajoaikaa jäljellä. Ja mennään pääsuoran alkuun. Siellä joko Aroma on ohitettu kierroksella, kyllä vain, eli kärkiauto ohittaa Aromaan jo kierroksella tässä vaiheessa. Samoin Silpola tietää sillä edessä, että kärkiauto tulee takana pikkuhiljaa. Tietää mitä tehdä, kun tulee tämä hetki sitten kohdille. Ja nyt Haatanen tekee virheen, jää jumiin ja näin Haatanen tippuu kyydissä, tekee vielä toisen virheen. Jäppinen kuittaa toiseksi. Ja siinä kun aikaa on 1:45, niin kyllä tekee tiukkaa nyt Haataselle enää nousta edes toiselle sijalle täältä. Eli kyllä nyt näyttää Valanderin vauhti erittäin vakuuttavalta. Valkoinen auto anna tilaa. Noin, kiitoksia. Näin pääsee kärkiauto jatkamaan matkaa. Valander, Jäppinen, Haatanen, Otsavaara, Aromaa, Hovi, Honkanen, Silpola, Halme ja Mairu on järjestö. 1:15 ajoaikaa jäljellä. Valanderin johto 5.5 sekuntia tällä hetkellä Jäppiseen. Ja sitten puolestaan Haatanen on tällä hetkellä Jäppisestä jäänyt. Haatanen on jäänyt Jäppisestä aika reilusti 5 sekuntia suurin piirtein. Eli kyllä tällä hetkellä näyttää siltä, että Valanderin voitto näyttää erittäin varmalta. 45 sekuntia tällä hetkellä. Aleksi löytyy täältä. 35 sekuntia vielä aikaa. Valanderi, Jäppinen, Haatanen, Otsavaara, Aroma, Hovi, Honkanen, Halme, Mairu ja Silpola. Haatanen ajaa päivän uuden nopeimman ajan 12.422 tähän väliin, mutta se ei paljon jeesaa, kun on kolmannella sijalla. Eli kärkiauto edelleen näyttää, että kruisailee voittoon. Tästä näin 15 sekuntia ajoaikaa. Kärkiauto menee juuri tuonne pääsuoran alkuun tällä hetkellä. Valanderi ei ole tullut virheen virhettä ilmeisesti tässä lähdössä. Kaikki meni just niin kuin pitänyt. Kaahailee sieltä tänne kohti isoa pöytähyppyriä. Aika tulee täyteen.
Nyt ne tullaan maaliin. Ja tällä hetkellä Valanderin kanssa kukaan ei kerkeä samalle kierrokselle. Valanderi varmistanut tämän lähdön voiton. Jotenka tällä hetkellä Valanderilla on yksi voitto pohjalla ja sitten Joonalla toinen voitto pohjalla. Kun lähdetään sitten viimeiseen ratkaisevaan. Kaikki autot maalissa. Valanderi siis voitti. Jäppinen, toinen, Haatanen, kolmas, Otsavaara.